Mäkkäri on pararempi. +7 astetta. Mennään bussilla. Ei. Tuolla ei oo ketään. Mennäänkö pelleilemään? Ensinnäkin mä hakkaan ton. Iso maa sulle! Meneekö tää Yyteri? Riippuu vähän tästä ritsasta. Ikuista rakkautta. Ei jumalauku, tuolla on dyny. Tuolla on dyny. Olen ikuisten liukumäki. Joo, olen. Dyny. Älä vaarra jää. Ei se oikeesti mitään ole. Joo, mennään tänne piiloon kuvaamaan. Täältä kukaan ei löydä meitä. Et sä pääsiskään, sä oot niin 2-metrinen. Toi nauttii elämästään tuolla. Rakas hotellipääkuna. Mitä tulitte? Eiks mä vieläkin jossain mun gidpulli? Tuolla. Tällainen pikkuröntti. Missä? Tuolla. Siellä. Nyt alkoi vasta tää vilkasaika todella, kun tubettajat lähti, niin tuli hemmetisti nuova eläkeläisiä. Ja sinä. Mä kuolen nauroon, olipa kerros. No, mutta tää oli tää tiskialtaus ilman housuja.